Arto Niva, Myllytullin koulussa, ATK-opettajana, toiminut myös resurssiopettajana, koulu on rikkaasti 9 eli yhtenäiskoulu. No, ATK-tunnilla ollaan 8 ja 9 valinnassa ATK:ssa vähän kokeiltu erilaisia kooditunteja, Scratchia, Kodua ja sitten ollaan myös ATK-kerhossa kokeiltu Kodua ja Scratchia ja vähän niin kokeiltu, minkälaisia juttuja sieltä voisi avautua, mahdollisuuksia tehdä. No koodaus on tuonut mun mielestä semmoisen, siitä ainakin oppilaat on innostunut tosi paljon ja se on tuntunut tosi ajankohtaiselta ja semmoiselta, minkä oppilaat on ottanut omakseen. Ja on ollut mukava nähdä, että he on niin kuin tosi innokkaita tämmöisiä tekijöitä, että ollaan pääsemistä tämmöiseen niin kuin aktiiviseen tekemiseen tässä ATK:ssa, että se ei ole enää sitä passiivista kuluttamista, mitä se monesti pelien kanssa on, että aletaan itse tekemään pelejä. Ja yksi parhaista jutuista, mitä on kuullut koko vuonna, on pojat, vitosen pojat sanoi, että tämä on parempi, sanoi kodusta, että tämä on parempaa kuin Minecraft, että pakko ladata kotiin, ehkä ajat tekemään tätä Minecraftin sijaan. Varmaan se innokkuus ja se motivaatio tehdä enemmän ja lisää. Että esimerkiksi ysin valinnaisen pojat innostui tosi paljon, kun ehdotti heille Kalevala-pelin tekemistä ja he käytti siihen varmaan 40 tuntia omaa aikaa kotona, että sain sen tehtyä, mutta olivat tosi tyytyväisiä tuokseen, niin oli muutkin. Siinä on kusoille positiivista.